Niklas? Sä oot tunnin myöhässä. Katos tonne, ettei mitään muuta. Mistä mä tunnen sut? Kun sä tulit tuohon lavalle ja alat laulaa, niin mulla tuli heti semmonen kuin... Mut meillä on 2 viikon päästä masterointi. Joo, mut se on peruttu. Pitää ruveta tekee musaa. Laista se vittu. Hei, kohta maistankin. Hei, moro! Älä kerro mua! Me ollaan menossa tänään Niklaksen kanssa Vision Blog Awards-gaalaan. Multa kysytään usein vinkkejä meikkeihin ja pukeutumiseen, niin mä ajattelin tänään kertoa teille, miten me valmistaudutaan tähän yhteen vuoden tärkeimmistä illoista. Etenkin tällaisissa illoissa on tosi tärkeä miettiä meikkiä sen kannalta, että miltä se näyttää salamalla otetuissa kuvissa. Pohi voi viettää vähän makentaan, koska salamavaloissa on aika paljon vihreätä väriä, niin se neutraloi ja tuo ihan luonnollista punaista sävyä esiin. Siis syksyn ykkösvärithän on agua ja kobalt. Mulla on tällainen Nina Kristofferin mekko ja mä oon jatkanut tätä samaa sävyä mun silmien ympärille meikkiin. Ja tietenkin Niklakseen. Mun tavoitteena on, että me ollaan yksi illan kuvatuimmista pareista. Joo, sillä ei ole sit mitään tekemistä munkaan. Pupu, kaikki haluaa vaan kuvata sua. Teetä väriä. Mulla on tällainen Nina Kristofferin mekko. Ja mä oon jatkanut tätä samaa sinistä. Hei, monen me lähdetään. On tässä vielä joku 3 tuntia. Me ollaan menossa Kaarinan kanssa ottaa lasit skumppaa Holidayin vielä ennen kuin alkaa. Tuut sä messiin. Mä haluais varmaan nähdä sua. Ja mä oon jatkanut tätä samaa. Miksi meidän piti laittaa itsemme minttiin, jos tässä on vielä 3 tuntia aikaa? Että mä saan tämän videon ulos ennen gaalaa, tietty hölmö. Salamavaloissa on aika paljon vihreätä väriä. Hei, Vision Blog Awards on vuoden paras ilta. Vuoden paras ilta? Ne on hyvät bileet. Mä oon käynyt siellä ennenkin. Jos mun pitäisi valita, että lähdenkö mä Vision Blog Awardsiin vai kahdestaan jatkoille Exosmithin kanssa? Hyi vittu! Mä valitsisin ehdottomasti Exosmithin. Ei oo ehkä sun mielestä, mut mä diggaan. Sä ootkin ruvennut viihtyä jotenkin tommosis, että sä... Okei, Lise varmasti tykkää tästä, mutta se on mikä joku vitun pikku pinssi. Hei, se on ihan ok, että sun liikkumatila on silleen hima, musta härkä, sun luola. Musta härkä, hima. Kuka ei löydä sua? Ei tarvi olla esillä. En mä halua olla esillä. Haluuthan, sä puhut aina siitä. Sun täytyy olla esillä. Mä haluan esittää mun omaa musaa. No snadisti eri asia. Siinä ei ole mitään eroa siihen, mitä mä teen. Okei, mä tarvitsen sen shotin. Sä tarvit 2. Ei, älä nyt. Siis, jos on mahdollista, niin sä oot itse asiassa entistä naurettavampi nyt Lisen kanssa. Vaikka toisaalta siis on se vienyt multa jotenkin vastuuta pois, et en sitten tiedä, kai se on ihan hyvä. Ai vittu, mä missasin sen punaisen maton. Joo. Hei, mä menen sinne gaalaan. Nyt otetaan nopeet tossa. Sit mä tilaan taksin. Okei. Okay. Onneksi sä oot hyvän näköinen, koska kukaan ei muuten sietäis sua. Onneksi. Mutta siis tämä mun uusi A&R, tämä Pauliina. Niin hän on sitä mieltä, että kun mulla ei tosiaan ole tätä sisäänrakennettua yleisöä, niin mun pitäis rupea tubettamaan. Rupee tubettamaan? En rupee tubettamaan. Please, rupee tubettamaan. Sä voisit avautua Suomen musabisneksestä ja sen paskuudesta. Mun ei tarvitsisi kuunnella sitä. Sallas vlog. Miten mä voin avautua musabisneksen paskuudesta, kun se on... Mä haluan tehdä töitä niiden ihmisten kanssa. Teet sen anonyymisti. Hankin itselleni yleisöä anonyymisti. Niin, se ei kyllä toimi ihan silleen. Ei, se ei toimi ihan silleen. Et sen välillä mä ihmettelen. Välillä mua vähän sattuu se, että sulla on edelleen fania. Haista vittua. Vai mitä? Pesin tänä aamuna. Mango Explosion. Tuoksuu hyvältä. Nyt tää mun tukka ihan oikeesti.
pitäisikö mun värjää tää? Sä oot ikin vastannut. Kaala on loppu. Et oo vieläkään täällä. Syödään ja sit jatkot showroomilla. Missä sä olet? Mä tuun sinne. Sori. Missä se olikaan? Mä myöhästyin kaalasta. Hei. Mulla on tunti aikaa ennen jatkoja. Mut sun taksi on tossa kuitenkin jo. Nimenomaan. Himasta duuniin ja duunista himaan. Mä hampaita pestäkseni kai elän. Viina en koskaan maun vuoksi ole oppinut juomaan. Vaikka Euroopassa olla. Aina ne naiset saa mut sekaisin. Mä flirtailen niille puhurivojakin. Ja vaikka onnistuisinkin ja sulattaisin jonkun sydämen kuitenkin, kota mä olisin yksin. Jee, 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 jee. Miksi kaikki on niin rallaan? Miksi en pysy mä koskaan paikallaan? Kuka voisi mut olemaan aloillaan? Miksi kaikki on niin saippuaan? Vaat on karkitalta janottaa. Ja kaikki voi laulaa la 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 la. Eiks niin? Saako tarjota yhden? Seksi ei naurattaa, ehkä se on hauskaa. Mä haistan jo vihan, no pelottaa ihan, ja epäilen sua, kun epäilen mua. Jos odota vähän, niin mä tänen tähän, mä jätän sun pitkästymään. Kun Nikla... Niklas... Mitä? Kun sun pitäis laulaa, sä et ymmärrä sitä. Tuolla sisässä lauloit, sä... Kun sä otit mikin käteen, niin kaikki ne tytöt oli aivan, että nyt tuota haluan panna. Mut ei, sä tuhlaat sun naamaa jossain tuolla uudessa vitun päivässä ja sähän et osaa näytellä ollenkaan. Mutta sä osaat laulaa. Kun tiedät sä pieni enkeli, niin miksi sä laula? Kun se on se sun ongelma. Mitä mä laulaisin? Sä haluat vaikka mun biisejä. Sun biisejä? No, Pauliina ei tahdo mun biisejä. Mä en ole artisti hänen mielestään. Siis sä haluut, niin... että mä laulan sun biisejä? Niin, jos meillä on bändi... Kuinka pilvessä sä oikein oot? Mutta se mun mielestä on se hyvä idea. Se on hyvä idea. Niin, tai siis kun sä oot lahjakas, sä oot ehkä... Odota. Ehkä jopa odota, yksi parhaimmista. Odota. Mitä? Jos... Sano uudestaan. Kun mun mielestä sä oot... Kummasta? Yksi parhaimmista laulajista. Mä oon koskaan ymmärtänyt, miksi laula. Et sun pitäis laulaa. Mun pitäis laulaa. Niin miksi et laula? Niin perustetaan bändi. Okei. Siis, tiedätkö? Kello on tosi paljon. Mun niin. Pitää... Ehkä käydä siellä. Nyt mene. Ole, no niin. Ole sulle. Hyvä, poistuu. Mä soitan sulle. Totta kai soit. Heippa. Ei vittu. Oot tosissas? Sinä. Mäkin se meni Insta-asotus nyt. Miltä sä näytät? Mut mä en halua tehdä sitä Liiselle. Ei. Se olisi vähän liian julmaa. Missä Liise on? Kylläkö ansaitsit se? Moi! Mua ei oo ikinä nöyrytetty näin paljon kuin sä tänään. Pupu, on varmasti. Sä et vaan muista sitä, jos on joku defanssi. Mitä pittua sä selität? En mä tiedä. Mä oon aika pajareissu.
Missä sä oot ollut pajauttamassa? Oot sä ollut taas koko illan sen lesbon kanssa? Senkö takia sä oot tullut sinne gaalaan? Vaikka me kuvattiin se videokin? Mun pitää poistaa se. Mikä? No se video. Et sä näy edes missään kuvissa. Ja mä lupasin Krisselle, että sun vaatteet kans näkyy. Niklas, sä oot pilannut mun elämän. Joo, mut arvaa mitä? Mitä? Me ollaan perustettu Sallan kanssa bändi. Miten se eroo yhtään mistään? Sä oot siellä kuitenkin joka päivä. Siis Salla tekee biisejä, en mä saa laula niitä. Panetteks te? Lisee. Sä et voi ensin sanoa, että se on lesbo, ja sitten sanoa, että me pannaan. Sun täytyy valita, mistä sä vittuilet. Niklas, haista. Haista pitun. Pitkä, ripuli, paska, vitun mulkku! No älä nyt oo tommonen. Kuka sammutti valot? Lise? Se, että sulla on monta seuraajaa IG:ssä, voi tarkoittaa, että sä saat levydiilin. Ja sillä, että oot se lahjakas kappaleen tekijä esimerkiksi, ei ole mitään. Sillä ei ole enää mitään arvoa. Suunnitelmien muutos tuli tähän väliin, eli me mennään katsoa Sallan keikkaa. Minne? Tonne Sir Oliver karaoke-baariin. Siellä laput on vetämässä. Joo, vedetään lappuja. Oi saatana! Ja mä mietin! Mitä vittua? Kun mun mielestä sä oot... Kummasta? Parempista laulajista. Mä oon koskaan ymmärtänyt, miksi laula? Et sun pitäis laulaa? Mun pitäis laulaa. Niin miksi et laula? Mikä tää oli? Nick. Nick! Se on 100 000 myytyä levyä. Sinä oot Nick. Missä sun metallit on? Niklas, sä oot 20. Ja sä oot has been. Oh yeah! Sori, Niklas. Tää ei toimi. Mut kyllä sä varmaan itekin tiedät. Mä tein sulle demon. Mut kun sä et oo ikinä tehnyt biisiä. Keikkaa tulee! Keikkaa tulee! Mulla on Rene. Salla, mitä vittua sä nyt säädät? Sä oot niin kusipää! Tee mitä! Onks sun mielessä jotain? Ei. Lepeilässä vitun päivässä kuvaa! Tais olla sulle ihan tosi hyvä juttu. Riffaa, ei.